Muistutan, että tämä on pääministeri Tentti ja meillä on tämä nykyinen pääministeri Sanna Marin, joka on profiloitunut tässä ulko- ja turvallisuuspolitiikassa joka tapauksessa huomattavasti enemmän kuin edeltäjänsä Juha Sipilä tai Antti Rinne. Mutta viimeinen kohu käytiin tästä profiloitumisesta teidän Ukrainan matkanne yhteydessä ja otitte siellä itse Hornetit esille vastatessanne toimittajan kysymykseen, mutta kysymys kuuluu, oliko näistä Horneteista puhuttu ennen tätä tiedotustilaisuutta jonkun ukrainalaisen tahon kanssa? Ja kysymys B, onko Ukraina palannut vielä tämän teidän matkanne jälkeen näihin lupaukseksi käsitettyihin Hornet-puheisiin? No ensinnäkin todettakoon se, että kyllä tällä kaudella ulko- ja turvallisuuspolitiikka on ollut aivan erilaisessa roolissa kuin aikaisemmilla kausilla. Me olemme kohdanneet globaalin pandemian, eurooppalaisen sodan, Suomi on hakenut puolustusliitto Naton jäseneksi. Kyllä pääministerikin on näitä kysymyksiä hoitanut ja sitten olen tämä Hornet. Sitten tämä Hornet-kysymys. Siinä oli kaksi täsmäkysymystä. Tuliko tämä Hornet-kysymys esille ennen sitä tiedotustilaisuutta teidän ukrainalaisten isäntienne kanssa? Ja kysymys kaksi. Onko Ukrainasta palattu tämän asian suhteen teidän niin kuin oltu yhteydessä siihen, että miten tämä homma etenee? Kyllä, totta kai olen keskustellut presidentti Zelenskin kanssa. Ennen sitä infoa. Jossa on toimittaja vastata. Joo, kyllä. Ohjailen teitä tähän vaan, että haluan kuulla tämän vastauksen. No, saat kuulla, kuuntele. Kyllä, totta kai olen puhunut presidentti Zelenskin kanssa siitä aseavusta, mitä Ukraina tarvitsee. Siellä tarvitaan monenlaista aseapua. Tarvitaan taistelupanssarivaunuja, tarvitaan ilmatorjuntaa, tarvitaan hävittäjiä. Ja omalta osaltani olen myös tuonut esille sen, että meillä on Suomessa poistuvaa kalustoa ja mekin voimme keskustella sen jatkokäytöstä, mitä lupauksia ei suinkaan ole annettu. Mutta olen kertonut sen, että meillä on tällainen tilanne, me olemme hankkimassa uusia hävittäjiä, me tiedämme näiden aikataulun ja tämä on keskustelu, jota Suomen sisällä voidaan käydä. Olen myös samassa yhteydessä totta kai todennut sen, että minä en näistä yksin päätä tai linjaa, vaan se vaatii tietenkin laaja yksituumaisuuden niin tasavallan presidenttiin kuin valtioneuvoston päässä, ja me tulemme näistä kysymyksistä keskustelemaan. Para-aikaa me kokoamme 14 aseapupakettia Ukrainalle, ja minun mielestäni meidän pitää myös keskustella ilmatorjunnasta, puolustuksesta, myös hävittäjistä. Jos täällä kuvitellaan, että Ukraina on saanut riittävästi apua, niin luullaan väärin. Joo, Ukraina tarvitsee enemmän apua, se tarvitsee tämä enemmän ei se kysymys. Ja meidän pitää auttaa kaikilla niillä tavoilla, millä me vastata, voimme. Vastata siihen kysymykseen, onko ukrainalaiset tahot palanneet teidän vierailunne jälkeen tähän niin sanottuun Hornet-lupaukseen? No onko teihin oltu yhteydessä tai Suomen ulkopoliittiseen johtoon, turvallisuuspoliittiseen johtoon tai teihin Ukrainasta teidän vierailunne jälkeen vielä? Kyllä me olemme jatkaneet keskusteluja tietenkin asetoimituksesta yksityiskohtien. Horneteista. Yksityiskohtien tietenkään voi mennä tässä julkisessa tilaisuudessa, kun me valmistelemme meidän aseapupaketteja, niin emme me käy niitä julkisuudessa läpi, vaan niistä tiedotetaan sitten ajallansa. Mutta sekin todettakoon, että hieman kyllä ihmettelen sitä, että tässä yhteiskunnassa me emme voisi keskustella tämän luokan tuesta Ukrainalle. Monet muut maat ovat jo tehneet päätöksiä hävittäjien lähettämisestä. Esimerkiksi Puola, esimerkiksi Slovenia. Minkä takia Suomessa ei tätä keskustelua voitaisi käydä? Annika Saarikko, tuleeko tämä on poistumassa käytöstä? Tuleeko tämä yllätyksenä, että tämä on ollut siellä Zelenskin keskusteluissa? No, tämä nyt kuitenkin tähän alkuun on minusta syytä todeta. Sanna Marin on siinä aivan oikeassa, että ulko- ja turvallisuuspolitiikka on ollut aivan poikkeuksellisella ja vakavalla tavalla läsnä tällä vaalikaudella, ja se on johtanut erittäin hienolla yksituumaisuudella Suomen monenlaiseen niin kuin varautumisen vahvistamiseen ja myös NATO-jäsenyyteen. Ja kyllä, Suomen ulkopoliittinen profiili maailmalla on noussut merkittävästi, mutta sitten tämän kaiken niin kuin ikävän, niin kuin vakavan ajan kääntöpuoli on se, että tähän Hornet-keskusteluunkin liittyy myös meidän oma maantieteemme, joka ei ole muuttumassa mihinkään. Ja kaikkeen tähän totean vain sen, että Suomen hallituksessa ei ole keskusteltu eikä ole päätetty Suomen Hornetien lähettämisestä, koska me kaikki tiedämme, että ne uudet hävittäjät, mitä tilasimme yli 10 miljardilla eurolla laajalla yksituumaisuudella, ne uudet on käytettävissä Suomen puolustamiseen vasta vuonna 2026 ja siitä eteenpäin. Minusta on aivan oikein täällä vaatia sitä, että Ukrainaa on tuettava. Ja niin Suomi totisesti on tehnyt. Me olemme hoitaneet sen mallikkaasti. Ja itse ainakin olen valmis siihen myös jatkossa. Mutta maantieteelle me emme voi mitään. Ja meidän on mietittävä näitä asioita aina myös ensisijaisesti. Ja kyllä, siitä näkökulmasta, että oma puolustuksemme on aina vahvaa ja turvassa. Oliko tässä uutta tietoa, Petteri? Petteri, ja palataanko siihen, että toimiko Sanna Marin varomattomalla tavalla siellä Ukrainan vierailla?
Ukrainaa pitää auttaa, se on aivan selvä, ja sotilaallisesti lähettää aseita, vahvempia aseita, se on fakta, ja kaikki Suomessa varmasti jakaa tämän lähes kaikki, ainakin tämän näkemyksen. Se, mikä oli virhe, oli se, että jos menee sotaa käyvään maahan, pääministeri, siellä soditaan itsenäisyyden puolesta, ihmisiä kuolee, niin antaa toivoa, jota ei voi toteuttaa. Se on suuri virhe, ja kun tämä tapahtui vielä niin, että tästä ei ollut keskusteltu, koska meillä on faktat itsellä jälleen kerran tiedossa. Me olemme hankkineet uudet hävittäjät, koska nämä tulevat käyttöikänsä päähän loppuvuosikymmenellä. Ei ole mitään antaa, koska siihen asti me tarvitaan Hornetit Suomen ilmatilan valvontaan ja puolustamiseen. Niin tämä ei nyt mennyt oikein. Riikka Purra. Purra, ole hyvä. Mielestäni tämä asia useimmille taitaa olla selvä. Kaikki ovat samaa mieltä Ukrainan tarpeesta saada aseistusta. Me tiedämme, että hävittäjistä puhutaan. Jotkut maat ovat tehneet jo päätöksiä. Suomessa on puhuttu hävittäjistä ja Ukrainasta jo ennen tätä Sanna Marinin ulostuloa. Ei siinä ole mitään ihmeellistä. Se, mikä on ongelma, on se, että hän toi tämän esille tässä. Näissä ympyröissä se aiheutti ylimääräisen toivon. Sitä ei oltu käsitelty Suomessa virallisesti eikä epävirallisesti niillä tahoilla, joissa sitä pitäisi käsitellä. Samanlaista varovaisuutta meiltä puolueelta vaadittiin jo, kun käsiteltiin edellistä aselähetystä, kun käsiteltiin leopardeja. Oli toive, että kaikki ymmärtävät meidän tilanteen, kaikki tietävät meidän maantieteellisen geopoliittisen aseman, sen, missä asemassa Suomi on, kun ei olla vielä Naton jäsenmaita. Kaikki osaavat toimia näissä riittävän varovaisesti, niin siihen nähden tämä oli kyllä ylilyönti. Nyt Sanna Marin, sanoitte, että te keskustelitte tästä asiasta Zelenskin kanssa, siis ette luvanneet mitään, mutta se oli kuitenkin Zelenskin kanssa keskusteluissa, niin oliko se virhe kertoa hänelle tällaisesta asiasta, mikä meidän tilanteemmekaan siinä tilanteessa on, kun me emme voi niitä koneita antaa? Ei, se ei ollut virhe. Kyllä meidän pitää hyvin suoraan pystyä keskustelemaan ukrainalaisten kanssa siitä aseavusta, mitä me voimme antaa, siitä materiaalista, mitä meillä on. Ja edelleen olen sitä mieltä, että meidän pitää pystyä toimittamaan myös Ukrainaa ilmapuolustusta. Me voimme keskustella myös Horneteista. Miten? Minun mielestäni on aivan käsittämätöntä se, että täällä ei olla valmiita puhumaan aiheesta, siis siitä sisällöstä tilanteessa, jossa me tiedämme, että me olemme tehneet uuden hankintapäätöksen. Meille on tulossa hyvin nopeallakin aikataululla uusia hävittäjiä, niin minä en ymmärrä, minkä takia me haluamme ehdoin tahdoin mieluummin romuttaa nämä Hornetit, kuin antaa esimerkiksi näitä Ukrainalle, jos se on mahdollista. Mikä nopea aikataulu? Olen myös todennut sen, että puhutaan ehkä 7 vuodesta, niin se ei ole kovin nopea aikataulu. Elikkä, ministeri Orpo. Varmasti kukaan ei ole tässä 64 Hornettia Ukrainaan lähettämässä. Kun me katsotaan muiden maiden päätöksiä, siellä ollaan luovuttamassa yksittäisiä kappaleita. Vedän vaan yhteen tässä, että pääministeri Sanna Marin, SDPn puheenjohtaja, olette yhä sitä mieltä, että Suomi voi luovuttaa. Luvataan Ukrainan kanssa vaikka tässä tentissä, että täältä tulee Hornetteja nyt. No, saisinko nyt puhua tämä asia? Ei tähän suuntaan, niin minulla pakko. Tämä on ihan aidosti vakava kysymys. Kyllä. Minua vähän harmittaa se, millä tavalla tätä kysymystä halutaan karnevalisoida täällä Suomessa. Ukraina tarvitsee ilmapuolustusta. Meillä on olemassa tehty päätös hävittäjien tulosta tänne. Me tiedämme, millä aikataululla nämä hävittäjät tulevat. Me tiedämme, että meillä on olemassa olevaa kalustoa. Kyllä minun mielestäni me voimme keskustella siitä kaikkien relevanttien tahojen kanssa, että mitä näille käytöstä poistuville Horneteille tapahtuu. Minä edustan sitä kantaa, että mieluummin annan näitä Ukrainan avuksi, jos niille on tarvetta, kuin laitan ne romuksi. Onko teillä tietoa, että saadaanko Yhdysvaltain vientilupa näille amerikkalaisille hävittäjille? Miten Hornetien aseistus, saadaanko niille vientilupa? Oletteko te kaikki yksityiskohdat selvittäneet? Kaikki nämä kysymykset kyllä pitää selvittää, jos nyt ensin voitaisiin käydä tätä keskustelua. No niin, keskustelua. Petteri Orpo jatkaa keskustelua sen jälkeen. Käydään keskustelua mielellään. Siis, haluatte siis edelleen SDP:n puheenjohtaja käydä sitä keskustelua tänne? Kyllä haluan. No, minä olen vankkumatta Ukrainan tukena siitä huolimatta, että Suomessa on vaalit 1,5 viikon päästä. Tällä ei ole nyt mitään tekemistä ainakaan minun puoleltani vaalien kanssa, vaan tässä on kyse siitä, että kun meillä ei ole mitään antaa ennen kuin vuosien päästä, ja silloinkin se edellyttäisi sen, että koska nämä Hornetit tulevat käyttöikänsä päähän, että niihin pitäisi tehdä miljardien remontti, että ne voidaan antaa jonkun sotakäyttöön. Meillä ei ole mitään antaa
tai sitten me annamme pois omasta ilmapuolustuksestamme. Ja ilmavoimat sanoo, että se ei ole mahdollista, että me tarvitsemme koko tämän kaluston. Me olemme myöskin Venäjän rajamaa. Saarikko. Mä jäin oikeasti aika vakavalla mielellä miettimään, kun Sanna käytit sanaa, että täällä muut yrittävät karnevalisoida tätä aihetta ja usean kertaan nostat nyt niin kuin muiden näkökulmasta, että kaikki muut täällä käy vaaleja ja sinä et. Minun ymmärtääkseni me ollaan kaikki käymässä samaa vaalia ja tämä Ukrainan avustaminen, jossa Suomen linja on ollut vankkumaton ja hyvä, erittäin hyvä, ja mä oon seisonut täysillä sen tukena, niin ei tämä ole mitään tällaista niin kuin torihuutokauppaa, että mitä seuraavaksi, vaan näistä asioista keskustellaan Suomessa tasavallan presidentin ja valtioneuvoston yhteistoiminnassa, ja näin ei ollut tapahtunut ennen kuin keskustelu kansainvälisesti ja ilmeisesti nyt siis myös niin kuin Ukrainassa on liikkeellä. Niin, Sanna Marin, tämäkin keskustelu, kun sanoitte, että Suomen tulee jatkaa Hornetien lähettämisharkintaa sinne, tämä todennäköisesti leviää kansainväliseen mediaan ja te yhä edelleen jatkatte tällä linjalla. Huolimatta siitä, että tässä pääministeritentissäkin kaikki muut ovat eri mieltä tässä asiassa niin. Ja ilmeisesti tasavallan presidenttiä ei oltu informoitu. Niin, tässäkin tilaisuudessa toimittaja kysyy kysymyksen Horneteista, minä siihen vastasin oman näkemykseni, ja minun mielestäni meidän pitäisi kysymään itseltämme tässä rivissä, sillä kiuhalla, että tämä näkemys voi olla epäsuosittu. Meidän pitää kysyä tässä rivissä itseltämme, minkä takia on niin tärkeää toimittaa raskaampaa kalustoa Ukrainaan? Jokainen maa voi vedota siihen, että miksi meidän kalustoa, miksei joku muu anna. Me tiedämme sen, että me olemme Venäjän rajanaapuri, me myös tiedämme sen, että me olemme tehneet aktiivisesti päätöksiä esimerkiksi uusien hävittäjien hankinnasta. Ja meidän pitää uskaltaa kysyä itseltämme, minkä takia juuri nyt ja tässä ajassa Ukrainan pitää toimittaa raskaampaa kalustoa. No niin. Sen vuoksi, että sieltä voidaan työntää nämä venäläiset joukot ulos, sen vuoksi, että sota jonakin päivänä toivottavasti mahdollisimman pian loppuisi, me olemme kaikki paremmin turvassa, jos ja kun Ukraina voittaa sodan. Ei tämä ole mikään sellainen asia, että tätä voidaan lakasta maton alle vain ei sen takia, niin että tämä Sanna, kysymys hyvä. On vaikea. Niin. Meidän pitää pystyä toimittamaan raskaampaa kalustoa. Minä olen sillä kannalla. Ja ilmapuolustus on muutakin kuin Hornetteja. Kyllä, niin on. Valitettavasti nyt meidän on pakko lopettaa tämä Hornet-keskustelu, vaikka tämä lähti tästä uusille urille. Meillä on ihan vähän enää aikaa, koska tekin siirrytte tästä Yleisradioon vielä jatkamaan keskustelua, tai ainakin kolme teistä siirtyy. Kysytään kaikilta teiltä vielä lyhyt vastaus. Onko itsestään selvää, onko näin, että jos Vladimir Putin tulisi Suomeen, Suomi luovuttaisi, ottaisi hänet kiinni ja luovuttaisi hänet Haagiin? Kyllä. Totta kai, totta kai. Kyllä. Tästä ei ole mitään epäselvyyksiä. Ei. Ilman muuta. Eiköhän tämä ollut Hanna tässä.